Hei, olen Pottukoira Onäkäriltä, terve. Hei, sinä, joka arvostat laatua ja tarvitset ulkoilun, vapaa-aikaan, kalastuksen, metsästykseen ja retkeilyyn liittyviä tuotteita, tule tutustumaan Savon suurimpaan eräkauppaan Onäkärin Pielavedelle. Meillä on myynnissä Sastanen ja Patagonian kalastus- ja erävaatteet, Mikaron kalastustarvikkeet ynnä muut laatumerkit, Savon laajimmat ikivalikoimat. Meiltä löytyy myös aseet ja panokset. Käy vilkaisemassa Onäkärin Facebook-sivuilta uudet kalastusvideot. Tule käymään Onäkär-kaupassamme Pielavedellä tai tutustu tuotteesi verkkokaupassamme www.onäkär.fi. Joo, sehän on päivää myymälästä. Siinähän on koiran ruokia, löytyy paljon koiran ruokia. Löytyy aktiivia, superia, extra energia ja energia. Sitten löytyy puppi, se on vähän niinku pentukoirille. Ja on kanssa löytyy näitä eskopäkkejä. Nämä on käsin tehtyjä nahka tämmöisiä laukkuja, eli siinähän on niinku eskopäkki, eväslaukku ja bisneslaukku. Sieltä löytyy sastahousut, siinä on haikkia. Tästä löytyy nämä sastan vaskihousut, ne on vähän haikin tapaiset nämäkin. Mulla on itse asiassa tämmöiset punaiset jalassa. Punaiset nämä on kyllä mukavat housut, että hyvät jalassa ja sukat. Onko jalat lämpimät, laita sukat. Onko muuten kylmä, laita merinovilla kerrasta päälle. 119 €, ei ole kallis, kun miettii, että pysyt. Se on lämpökerrasto, extreme. Extreme lämpökerrasto. Haluatko juoda kahvia? Osta siitä. Nonsun luurannikko kahvia. Keni ja pääperli. No niitä erikoiskahveja. Lähde se pilikille. Ei ole istunta. Osta siitä reppu. Ihan kaikki. Onko kylmä? Siitä Patagonia. Takkia päälle.